Start the game. We are working. We are working so hard. Waiting for players. Page up. Kiva kasipiittiset grafiikat. Tää olikin aika pieni, mä luulin, että se oli isommin. No. Noniin, no. Ei se haittaa. Ei se haittaa! Ahdasta. Väsisti. Asuit piikkiin, etkä sä otut itses. Ei saa pihata. Hyttä Snyder. Oh, mä oon punainen. Mä oisin voinut pistää tän maan alle tän maan, mutta ihan sama. Maan alle, no joo. Oh, voi vittu. Tai mä sen olin miirin. Fuge. En mä halua koko ajan penikseen tuohon. Katsotaas. Vai haluanko? Ehkä mä tässä vaiheessa vielä haluan. Ei sormukset on noin lähekkäin toisiaan. Ai. Yes. Oh. Se meni just niinku aattelinkin. Melkein. Mä putoan, ei ku... Nyt taro. Tyrtsi. Ime. Ai. Nice. Vitun urpo. Vitun urpo. En muistanut muuten aktivoida sitä ääni pippeliä. Fug. Fug. Shit. No, shit, you piece of shit, you fucking shit, you piece of shit! Ei saa vihaa. Hei, siellä on kaikki ukkeleita, älä sinne ammu. En ammukka. Mene sinne läjään ja ammu joku muualle. No, I want to shoot up. Aha, ok. Ei toiminutkaan. Ei saa vihaa. Helvetti. Mä voin ihan tohon. Miljoona matoa menee läpi ennen kuin saa bobin. Joo, nyt tätä voi käyttää silleen loputtomiin. Jee! Ja jos jotain tykkää käyttää sitä. It's ninja rope time. Moi saatanan lutka. Minne mä oon menossa ees? Se vaan leikit. Mä vaan leikin oikeestaan. Shit. Oho. Shit. Oi! Oi. Mä selvisin sentään. Come on. Pisteitä siitä ees. You will get points now. Niin noin kaksi hahmoa, mitä teet viime peleissä nähnyt, niin oli ostopäätös ja Bob. Bob! Että Bobi. Okei. Okay. Ehkä pikkasen voisi kyllä tappaa. Vähän tapat sitä. Aina on fiiliksissä tappaa, Bob. Mä en sitäkin tota ajattele, että miina vaan sinne. Ai. Ui. Kuolema tuomitsi sinut. Tapisoo. Siis minä. Fuga. Fuga. I will dance. Let's dance the Worms edition. Yeah. Mm. Ollaan pikkuhiljaa miettimään, että toi on violetti toi mun väri. Mun helvetti. Koska tossa on yksi sininen toi. Wow. Ja sitten... Oho. Ja sitten wow. Oho. Oho. Nice. Eikä sun... Hyvä heitto, mutta ihan hyödytön. Sitten tämäkin on. Lol. Mä teen tää sen eeppisen. Ei, toi ei onnistu tosta. Ajattelit se ampuu ilmasta sen? Joo. Ah, se oh toimii. Sepä toimii. Joo. Possible. Kato nyt Tyrtsi, tällä kertaa sä saat hyvin ton laatikon, kun sä et aikaisemmassa pelissä saa. Mut kun tuossa on piikkeet tiellä. Var
varovasti. Kinder? Mikä ihme Kinder? Kinder? Kyllä. Älä miuntaapa, multa on kuolluja yksin. Ihan sama. Aha, tässä on mikä tulikaan taivaskin olemassa. Yes. That's right, bitch. Tää ei oo sellainen maanalainen. Ois voinut pistää. Mitenköhän nyt tulee tämmönen desmailu-juttu? En varmaan ehdi satuttamaan metallia, koska me tapaa itteni varmaan tätä menoa. Dangerous desmailu. Tällaiset toimii siis. I'm happy! Well, not really. Fuck you. I'm feeling te glad I got sunshine in a bag. Useless, but not for you. Mitä sä nyt teet? Leikin. Kiikkaa. Vii! Kartassa lukee made by Kosio 0. Joo. It's crazy. Kiitos Kosio 0. Nyt tapahtui hirvi. No. Tai lehmä. No. Ehkä lehmästi hirviä, hirvesti lehmä. Se on hauska, jos sä et pääse ajoissa karkuun. Noin. Oho, mi oli seassa. Huppista kekkeä. Voi hitsi! Mä olin seassa! Sulla on hyvä paikka, sä voit pudottaa vaikka dynamiitin siitä alas. Juttas Männerin päälle. Tää on kiva kenttä. Tää on kiva kenttä. Tuolla kuollut omena taivaassa. Oh, mitä? Yeah. Ei! Oh, perfect. Oh no. Boom. Miksi oli kypärä? En tiedä. Sä osin tyhjällä sitä. Koska safety first, vaikka se kuoli silti. Safety first. You're gonna die either way. Niin. Vittu vaikka tämä napalmstrike on paljon hyötyä kuin vittu katto. Pitää rikkoa tuo katto aika. Niin. Älä käytä sitä aasia, se toimii. Kerteitä ninja liikkeitä. Mitä toi heittää ilmasta? Enterillä. You are no kiddings. Oho. Ja käsis on niin mukavassa paikassa ton yhden toisen kanssa. Niin. Ikuisesti. Kunnes kuolee. Nyt tapahtuu. Nyt tapahtuu. Oh jee, nyt tapahtuu. Nyt tapahtuu. Nyt tapahtuu. Leikin sinua. Nice. Leikit minua. I play metal. En mi osaa leikkiä sinua, sä oot liian hankala leikkimiseen. Kauhen rauhallisesti menee noin sun naruliikkeet. Joo! I'm not Spider-Man. I'm Batman. After all. Batman was playing as Spider-Man. Toimii. Huhuu! Haloo! Jortsi. Don't sleep. Mitä? Don't sleep. Ei, et tuu tänne! Ei men. Vitun. Pers. Älä kosketa laatikko, se tappaa sut. I will take my laatikko now. You will take your chances of... Eiku, at the laatikko. Laatikko chances. Yes, I will kill everybody. The world. Wilburn. Noh, tämä kai se on hauska. Me koko ajan tässä kuvittelee, että jos se nyt tuhot tuossa tuon alusta, niin toi... Hyvä, että kipinä ei tästä. Tai siis... Niin alustan tuo, mikä alusta, mikä missä, kuka? En mennä muista. Äsken oli niin intensiivi kohtaus, että ei enää muista. Tänne siltä.
Ihan vatsilla. Onks mulla mitään, minkä mä voin pudottaa tähän? Miina. Moi. Ole suutari, tuls. Sinne nurkkaan häpäämään. No joo. Min pomppi. Oi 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 oi. Uff. Aha. Oho. Sinne meni. Cinnamon! I will kill. Nice. Possibly. Maybe. Mennä tarvii tätä, että mä pääsen tähän. Piti valita se silti silleen, että voi esitellä, että minulla olisi myös tämä, jos minä en pääsisi. En mä tiedä. En mä tiedä. En mä tiedä. Tässä eet. No. 2-1 iskulla. Ei jumalauta. Aika hyvin. Mitä oliko ne 2? Oli. Joo. Oh. Nyt joku tulee tohon mun vereen ja lyö mut tosta. Niin. Vittu. Stop bitching around, stupid bitch. Bitchin'. Ei bitch. Pizza. Oh. Pizzaa! That's my ultimate pizza attack. Mä haluun tän vuoro. Mulla on vielä yksi varma selekti. Noniin. Ei. Mä näen sen laatikon. Se on teleport. Toinen on airstrike. Lol, mä spoilasin. Ja tuossa lukee, että älä spoilaa. Hehellä, älä spoilaa. Ja sä spoilasit ne. Onko se semmonen skillikin? Mulla on sehän skilli vissiin päällä. Jaa, JPEG. Että minä näin. Te miekin, että tuossa on laatikko. Haa, minkähän takia? Ihan sama. Tai siis niinku... Nä, siis... Onks sun silmät? Joo! Mut kun siis on, että minä näen laatikot. Joo. Mutta miten säkin näet ne? Ei, mene pois. Mene pois. Mene vittu siitä. Oho. Ei vittu. Mä en uskalla painaa mitään. Mene pois. Mene pois. Mene pois! Get out! Oho, siinä tulee taiperi. Paina nuolin näppäimiä. Ei se auttanut. Ihana. Pitäskö banaanisoo jättää meistä? Onks sun banaanipommeja? Joo, totta muun muassa. Ellei jos banaanipommin mukana on tullut varmaan jotain muutakin jännää, niin... Mitäköhän? Ei mitään. Paitsi Mind Strike. Se on ylös heitet. Joo. Mikäkö olis rankka juttu tässä nyt oikein? Tämä, mä otan banaani. Noni. Nyt banaanisointi tapahtuu. Kuis paljon mulla on HP tällä hahmolla. En mä ehdi nähdä sitä varmaan. Katsotaas. Älä liiku. Stop. Laita se on 166. Mulla on vähän. I hate my amount. Mä heitän tän tähän. Tää on niin mukava. Tää on ihana. Hyppää makkarakeiton luokse sitten. Ei sitä. Kartku vete. Voi vittu. Joo. Nice. Se oli paras vaihtoehto, mitä mä olisin kekannu. Makkarakeitto ei sattunut yhtään. Kiva. T-paita leijuu pikselin päällä. Tossahan on mukava paikka. Tehdään mitä? Istua. Istua. Nukkua. Banaanisoija. Karkuun. Oho! Oho! Tuli enimmäkseen mulle. That's bad. Aha, moi. Men vittu! Ei mihin oli kaiutunut. Vuoro hyvin käytetty. Joo. Tyrtsi tapaa ne kaikki. Joo, me ajattelinkin.
I will sacrifice myself. Sinun kaksi olemassa olemustasi. Tai no, sä viet vissiin ton karku. Tästet. Onks sulla kaksi henkilöä tuo? No siis toi tyrtsi on sun oma ja sitten toi millä sä liikut. Aa joo, kyllä mä nyt itteni täältä. Joo. Tää on mikä tulikaan, tää mun pelattavan. Mitenkö mä tän suunnittelisin? Hyppäät ja droppaat samalla. Ei sit. Piikkiä päin. Noin. Nice. Mitä? Mikään ei tippunut. No, mä käsin listillas. Sinne mä ääni. Health. Health pulls. Onko toi sun viimeinen, vai onko? No. Ei oo varmaan. I ei have lots of people. At least two. People. Yes, on kaksi. Vai Voltaire. A lot. Ei vittu, nyt mä tiedän. Ei vittu. Jos ei heitä... Oh my god. Tota mäkin mietin muuten. Hauskaa. Hyvä. Mun oma versio tosta, mitä minä oikeesti ajattelin, olisi voinut olla tää, että minä heitän mikä tulikaan niitä posteja tuohon kattoon, mutta... Se oli lievästi surkeampi versio ihan selvästi. Lievästi surkeampi. Tässä saattaa kuolla kaksi mun omaa, mutta mä otan sen riskin. Well, that sucks. Oho. Uh-huh. Yöanana. Wow. Okei, ne ottan tämän keinen. Tyrtsit kuolee. Onks tyrtsiä? Horrible. Absolutely horrible. Terrible horror. Kosta se ostopäätökselle ja vesimelonille? Emme. No ei si. Ostopäätös ja vesimeloni, joo. Nyt vittu. Mikä ihmeen ostopäätös ja vesimeloni? En mä en tiiä. Moi. No niin. Voi vittu. Hää. Mikä? Hää. Joo. Tartsi Arju Grey. Maybe. I don't take any visitors. Get out from here. I'm not actually thinking to come up there. It's too dangerous to go allowed to take this, eiku. Vittu se meil. En minä tiiä. Mä oon se vaihet. Mä en pääse täs mihinkään. Vittu. Oh, no niin. Oh yeah. You are learning the... Vittu. Physics of... of vittu. Okei. Cool. That's cool. Fiffa still has a lot to learn. Maybe. To learn. Tässä sinulle plasmakuono. Kevitun tässä sinulle plasmakuono. Hero Dog, tässä sinulle plasmakuono. Huh. Ei. Oh, okei okay. Hei, mulla on kauhean vähän helppoa. Sain HP:tä lisää, jos. Mä enemmän kuin 200. Tö. Kiva, kun mulla oli yksi hahmo, jolla oli tää 5 HP:tä, niin sai metallilta vähän tippumaan. Joo. That was my plan all along. Pitääks sinä että all alone vai all along? Mitä? Siis... All along. Okei. Okay. Kai. Maybe. Niin, en ole varma. Okay. Onks se super? Onks tota mitenkään? Se hukkuu! Fuck! That's horrible. Oh my god. I cry every time. Ei hypäänny springistä. Ei! Se...
vitun piuha ei osunut siihen. Are you crazy? Se ei ehtinyt osua, se meni, mutta se vittu jäi sentin päähän. Helvet. You crazy. Vitun perse. Kaikki sinne. Tyrtsit sinne. Eikö yksi teepaita, yksi tyrtsi. Tyrtsi tarvii teepaijan. Aa, no no. Sehän on ihan alusti muuta. Vai onks tää tyrtsi, millä me nyt pelaan? Miten mä nyt... Sen saa, kun näkee, kun painaa tota delete-nappia, kun on paikallaan. Joo, tää on tyrtsi. Original. No niin. Tyrtsi tarvii teepaijan. Nyt teepaita. Eiku teepaita mun housuit hitto. Nice. Learning how to dress up with tyrtsi. Dress up peli. Hyi. Tyrtsi dress up. Siinä on vaan sun, sä oot ottanut itsestäsi jonkun valokuvan ja sit siinä on jotain tosi matoja, mitä sä vaan rauhaat itses päälle ja... Dress up. Jesus Christ. Ei. Ui saakeli. On samaa. Juttu jää nyt jumi. Et pääse pois sieltä ninjaropeella. I don't want ninjarope. Maybe you want, it's actually pretty easy thing to use. Really? Jotain miten käy. Älä mällää mua vielä. Mattoja. Ei ku... Ei noin mattoja, ne on pillereitä. Pillereitä. Miks matot räjähtelee anime? No, pillereitä ne on. Just tommonen vanabi järkevä keskustelu, mikä se olikaan äänensävy. Miks ne oikein räjähtelee anyway? Mitäs on? Oh god. Tuolla on yhtä iso tää räjähdysradius kuin tällä dynamiidillä. Oh yeah. Ne satuta sinua. Yeah. Sinne satuta minua. Mitä? Et sä vaihtanut sitä äänikjuttu? Mitä? Yeah. You did not update my äänijuttu. Siis mä latasin sen, minkä sä lähetit mulle ja pistin sen vanhan tilalle. Impossible, koska se ei pitä... Sä kai sitä lähetit mulle vähän myös vanhan version tai jotain, en mä tiedä. Ehkä. Hyvin todennäköistä, että me tein niin. Siis mä korvasin kuitenkin sen vanhan version sillä, minkä sä lähetit. Eipä ruveta syyttelemään minua tässä nyt. Hei. Kapliu. Paitsi et sattuu bas. Ei. Oh my god. Se oli niin lähellä. Me melkein voitin sut. Saatanan lutka. Reilu kerro. No siinä voisi ihan hyvin lukea, että Sakura. Niin pois. Everything is possible. Possible. Tulee katsotaan miten käy. Oi vittu. Kauheeta kaksi tärjettä. Wow. Oi koira. Oh boy! Oi hyvä. Tyrtsit on piilossa vaan. Mä siellä on yksi tyrtsi ja mun teepaita. Au! Eli nyt teepaidassa on kuitenkin tyrtsin DNA. Saunalahti prepaid. Saunalahti prepaid. En mistä enää käytä. Herra Jumala! RIP! Overkill match! Joo moi. Vittu. No sä haluat toinen niistä olisi jotenkin mystisesti selvinnytkin, mutta ei si. Ei si. Ei si. Ei perkele. Hyppäsit takasin. Niin. Kuka vaivaisi hypätä takasin. Tämä sama juttu pätee, no, mikä niin, tuli kaa... Porras, mikä tuli kaa treenissä. Joo.
Joo. Mä ajattelin, että sä käyttäisit sitä ninja ropea, mutta nope, jetpack. Se on niin paljon luotettavampi asia. I will never ropees. Hadouken! Ai. vittu, sen meni. Mä otin ne räjähtää siihen seinään, mutta nope, ne vaan pomppas siitä. No kyllä kaikki räjähti siinä. No yksi. Yksi on kaikki. No kaikki yhden ja yksi kaikkien puolesta. Mut jos ottaa niinku se väärän yhden, elikkä niinku... Väärä yksilö. Eikö siis on monta kappaletta niitä ykkösiä. Niin että ja sitten kaikki sen yhden puolesta, niin minkä niistä? Jos ottaakin sen väärän, niin sitten se, kukaan ei räjähtänyt. Ha, I see. Thank you. Koska yksi vaan räjähti. Hyp. Onko tää se Terraria? Vähän. Terrariassa ei oo tätä fysiikkaa, mikä tulikaan tän tarunkaan. Ei olekaan. Oi, saatana, hups. Painoin väärän. Terraria on imunaru. Imunaru. Vähän niinku gemuri. Kyllä mä aion tehdä tälleen, että mä jätän ton tonne ja sitten mä lähden itse äkkiä karkuun, hups. Se onkin jojotti takas. No joo. Ja siihen enemmän HP:tä. No joo. Ei siinä loppujen lopuksi mitään väliä ole. Ei. Yksi versus kolme. Onko niitä kolme? Yes. Onko? Onko muuta? Eihän ole kuin kaksi. Evit. Kaksi. Pretty you lied. Evil plan. It actually worked. Worked. Joo. Worked. Yes. Oh! Are you mad? Yes. Siihen pistit sen! Yes. That's not good idea. Sä pääsit tosi pitkälle siitä. Vittu. Mitä sä mä mun veteen tästä? Ilmat sitä vähän helpompi. Mitä sä lähti vittuun tosta tuo laatikko? Mikä lähti? Upgrade-laatikko. Sä sait se. Sainko? Sait. I not believe it. Mä en nähnyt tätä tekstiä. Ote vielä Katsotaan miten käy, jos laitetaan tuohon. Ammut minuu sillä narulla. Pois. Sattuu. Ostopäätös is... Se melkein sait hänet. Almost. Hei, tuolla laatikossa hauska ase, minkä mä voisin ottaa. Ei hei! Jos olisi niinku tätä semmonen juttu, että yhdellä madolla on tätä... 1 HP, toisella madolla on 2 HP, ja molemmat niinku eri joukkueessa, sitten ne molemmat 2 matoa on vaan jäljellä. Ja sitten käyttää sitä tasapainoitusta, niin eikö tyyliin niinku vie koko ajan siltä toiselta sen 1 HP pois takaisin. Oh. Ja sitten mikä tulikaan vuorottelee sillä 1 HP:llä, mikä se saa. Luulisin, että toimis.
Joo. Muuten mä just tajusin, että mulla on oikeesti 3 matoa. Jep, meloni oli tuolla takana. Meloni oli takana. Secret plan of hiding behind. Yeah. No. Ei, se ei räjähtää. Vittu. Bye bye. Satana. Tables has turned. Let's see. Adobe tables. Oho. Där, pere, pere, pere. Vittu! Tables has turned once again. Oi helvetti! Hei, kattokaa, me sanoitte, että tuolla on 3 metallia. No niin, niin toki on. Äsken työ väititte, että siellä on 2. Sun meloni oli piilossa. Niin. Mähän sanoin! Mähän sanoin! Pitäisikö mun vaan räjäyttää itteni? No ehkä. Ai, sä et kuollu siihen! Vittu, mä luin, että sä lennät sinne veteen. No, I will never, never fly. Never fly. Heitä mummo mua päin, vai onko sun mummo? En mä tiedä. Mummo. Ei sun vissi oo mummo. Jos sä heität mummon, niin räjäytä se mieluummin. Varmas Mayhemis. En mä tiedä, onko se tässä, mutta Mayhemis ainakin mummo pöllii aseita ja se on kauhean hauskaa. Wow. Sitten kun se kävelee vihollisiin päin, niin sit se vie niitä aseita niiltä ja ne ei saa niitä takasi. Metal, mulla on huvittava kysymys. Onko sulla Sonic Riders? Ei enää. Minä arvasin. Joskus oli. Oli vaan huvittava kysyä. Hyvin huvittava. Oli. Come on, step it up. Ei sillä, että punainen pommi olisi jotenkin surkea, mutta se varmaan heität senkin sinne veteen. Ei kun et. Joi. Oi! Hei, onko se elos? On. Fuck! Shit! Et saa metallia koskaan hengiltä. Tai no, metallia saa fiffeä koskaan hengiltä myöskään, mutta silti. Mutta silti. Ei siilis, se on kuollut jo. Pitää saada vauhtia tästä. Mä en ymmärrä tota ninja-rape-fysiikkaa. Se on vaan silleen, että fuck your bullshit ja boing. Ei vaan se on silleen, että wii, motherfucker, jee. Yeah. Mitä kävi? Miks mun vuoro päättyi siihen? Siellä voit kattoa vähän. Mä en sano damakea nyt, vittu. This is bullshit. Tästä Metal tiesi, että tässä pelissä saa niinkin vähän, mikä olikaa HP-lossia kuin 0. That's bullshit, fuck you. Reilu kerro. Bullshit. Baby. Oh god. Oh damn. Paina enter, jos haluat narussa heittää sen. Yes. No okei, kokeilla. Hihi, I am here. I will die. Sä putot. Fuggendals. This is the end. Ostopäätös voitti. Siltä näyttää. Ja se toinen. Niin, oliko se... Ei ollut enää muuta. Ostopäätös 1.